Tervepä terve Jyyle. Tänään pelataan vähän Agarioa. No niin. Tai emme ole Agario, kun pelataan agarabi.comissa. Mutta tää on niinku sama peli kuin Agario. Vaikka tästä tulee hurjan paljon nopeammaksi, isommaksi. Joo, nyt aletaan pelaa. Meidän nimi on tänään Trollpool. Ja laitetaan niin, että nähdään miten paljon ruokaa meillä on. Ja nyt tullaan ekaksi. Tää on mun hyvä taktiikka. No niin, se te näette, että tää on vähän modattu, mutta tässä modissa on aika hyvä taktiikka tehdä, niin että koko ajan painaa spacea. Kun tässä tulee yhdeksi niin nopeastikin. Okei, siinä on iso tyyppi. Se tulee syömään mut. Se tulee. Ei tulekään. Ei tulekään. Juokse. Siinä on seuraava. Laitakaa nyt kommentti, jos te luulette, että me tulemme tulemaan ykköseksi tällä taktiikalla. Ja like. Oho, siinä kuolee. Joku hullu tuli. Jos te kuulette joku kävelemässä tästä takaa paikalla, niin se on vaan mun koira. Mä voin seuraavassa videossa vaikka näyttää miltä hän näyttää. Jos te haluatte. Me ollaan jo 500. Kato, me ollaan leaderboardissa, kato. Kato, tossa. Oikein. Me ollaan jo leaderboardissa, mutta me kohta kuoletaan. Kun Marago tulee meidän perään. Tai nuo kaikki miljoonat pienet siellä. Nytten dominoidaan! Mitä? Me emme ole leaderboardissa enää. Oh no! We're not in the leaderboard anymore. Okei, nyt voitetaan tuon Marakonin. Ei voiteta. Moikka! Lähdetään sieltä. Mä en halua tulla teille. Marakon söi koko meidät. Nyt me ollaan näin pieniä. Kun nää servut ovat niin hulluja täällä. Jos haluatte, että mä pelaan niin, että tulee vielä nopeammin isommaksi, niin laittakaa kommentti. Laittakaa kommentti laittakaa kommentti jos te haluatte, että mä pelaan samaa peliä, vaan että vielä nopeammin. Että saa 60 nää pallot. Yhdestä saa 60. Jos mä kuolen nyt, niin mä kuolen. Sitten kun mä kuolen, niin voin näyttää teille, mitä se on. Se vielä nopeammin. Jos te ajattelette, millä mä kuvaan, niin se on Samsungilla. Ja tää on MacBook Pro. Millä mä pelaan. Oho, nyt ollaan taas tuonnissa. Ja sieltä tulee joku, kun tappaa meidät. Ei tappanutkaan. Okei, tuo tappaa ainakin meidät. Tai? Ai. Sinne meni mun puoli-elämä. Tai mun koko elämä. Oho. Nyt mä oon taas pieni. Mä vaan tulen pieneksi. Muistakaa sitten, kun mä kuolen, niin mä näytän teille, mitä on vielä nopeampaa. Tai mistä tulee vielä nopeammin isommaksi. Se on kyllä sama tää on niinku sama servu. Tai mitä nyt sanotaan. Sinne meni. Nyt mä näytän. Täällä kaikki sitten on maailman isoimpia, kato. No, nyt joku on tehnyt ton trollin. On kuolla. Noin. Kato miten nopeasti tulee isoksi. Ja sit tässä menee kaikki nopeamminkin.
Mä en pelaa tätä niin kauan, että mä kuolen seuraava kerta. Siinä mä söin joku. Nyt ollaan jo 1000. Tää on niinku ei mitään, jos ajattelee näitä toisia pelaajia, niinku tuossa. Oho, mitä mä tein siinä? Kysymysmerkki kaikille. Kaikki tietää, mitä mä tein siinä, ja laita kommenttiin. En itsekään tietänyt, mitä tapahtui siinä. Mä kuolen. Apua. Mä oon liian pieni kuolee. Mä en halua vielä kuolla. Mä oon vasta 1 vuosi, hehe. Noin. Kaikki, ketä katsoo, tai kaikki, ketä mulla on Kamux Pleikassa, niin mä oon sitten 14 vuotta, mutta mulla on äänenmuuttaja. Että vaan tiedätte. Ja mä käytän äänenmuuttajaa aina, kun mä teen videoa. Mulla on aina tässä vieressä äänenmuuttaja päällä. Ja mä kuulen mun oman äänen ja mä en tykkää sitä niin hurjan paljon. Mut se ei se haittaa mulle. Siinä tapettiin joku. En näy ketä se oli. Kohta ollaan leaderboardissa, olen aika varma. Kato, nyt syödään virus. Tai tämmönen kiva. Syödäänkö toinenkin? Joo. Nyt ollaan 10. Me ollaan 10. Ja 10 tietää sen, kun Pleikassa 10 tietää sen. Hehe. Niin mun special-video tulee tänään tai huomenna. Sori, että se on vähän myöhässä. Mutta kun mä oon ollut Ruotsissa, niin en voi tehdä sille mitään. Joku tulee syömään meidän. Mä olen liian pieni kuolee. Mä en halua kuolla. Mä en tule kuolemaan. Mä oon liian hyvä kuoleekin. Sinä tossa. Sun pitää antaa mulle 1 000 000 euroa, jos tapat mut. Sopii nyt. Jos mä tapan sut, niin mä annan sulle 0 euroa ja 0 senttiä. Siksi mä teen näin! Näin! Nyt se on niin pieni. Nyt me ollaan miljoonia. Me ollaan jo 2000. Melkein 3000. 2500. Kato, me ollaan melkein 3 paremmissa tässä. Tänään mä oon ollut kyllä 1 000 000 kertaa. Mä kuolen. Sano moikka elämälleni. Sano moikka, kun Puppa pelaa pellejä. Hän tulee kuolemaan nyt oikeassa elämässä. Mä oon vielä elossa, koska mä oon aika monta pieniä. Ja kaikki syö monta pieniä, jos ne näkee ne. Jos te haluatte, että mä puhun vähän enemmän, laittakaa kommenttiin. Niin paljon mä voin sanoa teille. Ja tää on viimeinen päivä, milloin te voitte sanoa, mitä te haluatte spesiaaliin. Viimeinen päivä. Kun huomenna tulee spesiaali tai tänään illalla. Joo. Ja sitten mä tulen nyt vähän pitämään paussin. Spesiaalin jälkeen mä tulen vähän pitämään paussin. Siksi kun... Mitä nyt se on? Mun veli tulee tänne. Otan pois tän. Noin. Mun veli tulee tänne, mikä on yli 18 vuotta. En sano miten monta vuotta. Hei, nyt mulla on hyvä paikka näyttää mun koirani. Mä oon aika varma, että on tulee kuolemaan, mutta ei haittaa. Odottakaa se. Siinä on. Joo, nyt ollaan takaisin pelissä. Ja me ollaan vasta 10. Siinä tapettiin joku. En tiedä ketä. Laittakaa
Laittakaa nyt kommentti, jos te luulette, että mä tulen olemaan ykkönen jossain vaiheessa tässä videossa. Nyt syödä yhden viruksen. Hamsteri. Jos ajattelitte välillä... Hei kaikki ketä katsoo tätä, mun mikki on nyt rikki tossa niin pleikalla, niin mä en voi käyttää sitä ja mä en kuule teitä yhtä hyvin enää pleikalla, jos te pelaatte mukaan. Mut niin. Odotas, miten monta minuuttia on mennyt. On mennyt 10 minuuttia. 10 minuuttia. Tässä pienessä ajassa. Oho, nyt taas meni aika huonosti. Nyt on hyvin tasa. Ja siellä oli monta isoa, mä vaan en kattonut sinne. Nyt mennään syömään Helloa, jos ei syö meitä. Joo, me voidaan tiimaa. Tiimataan. Mä syön nuo, se syöt tonne. Joo. Näittekö? Oli just 3. Nyt se antaa mulle enemmän. Nyt me ollaan tiivaamassa. Me annetaan toisellemme. Nyt mä oon taas 3. Tää on hyvää tiimityötä. Me ollaan pro-team. Trollball ja Arjotain. Ollaan hyvä tiimi. Tää tulee kestää vähän aikaa antaa mulle. Ei. Anna mulle. Nopea. Anna sulle. Noin. Anna mulle jotain. On tässä! 2 oli. Olimme 2. Ja 4000 oli isoin. 6 minuuttia olimme elossa. 4 minuuttia leaderboardissa. No se oli tästä videossa. Moikka moi! Odota, mä luulen, että tätä. Tää on kriis. Kato. Kato tätä. Kato tätä. Oh my god. Moikka! Laittakaa kommenttia, jos tykkäsitte tästä videosta, niin mä voin tehdä enemmän. Moikka!